не мастер за смеце. Мигалаш кикир за богатен. Aivan helvetti, kun mä kilevan, hei. Jumalauta, tää on aivan täydellistä kilevan. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Voi voi, tuos mä en oo pillan tuo maijot kuoppiin. Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin... Tässä... Pillautuu kaikki nämä muut tuotteet, kun ei niille kelepo oikein mikään muu. Kun ei edes maito ei ole kukkaan nykyään. Pelkkää kaljaa. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Thank you.
Thank you.